Hei hei, hyvää maanantaita, koska maanantai on myös Matti maanantain vuoro. Ja tänään Matti maanantaissa on tämmöinen viiden siirron Matti, joka on otettu kirjassa tuhat parasta lyhytpeliä Shakissa. Tai Shakista. Ja tässä pelaa valkeilla Black. Häh? Miten niin valkeilla Black? No, se nyt sattuu vaan olen nimi. Kyllä se Blackikin saa väliin pelata valkeilla. Ja mustilla pelaa Bigelow. Pelattiin New Yorkissa isossa omenassa, ei siis kuitenkaan Espoossa, 1935. Ja tästä pitäisi löytyä viiden siirron Matti. Tämä itse asiassa avaus on ihan mielenkiintoinen, voidaan katsoa kohta tämä avauskin, koska tämä voi jopa mun peleissä, voi jopa syntyä tämmöinen avaus. Ehkä. Katsotaan. Eli viiden siirron Matti, tässä on nyt käynyt sillä tavalla, että valkeen kuningatar on käynyt syömässä mustan kuningattaren pois täältä D-käsistä, ja sillä aikaa musta on tehnyt uuden kuningattaren tänne A-yhteen. Ja mustalla on nappulaa ihan kivasti enemmän. Mikäs sillä on enemmän? Tornia lähetti enemmän. Mutta nyt on valkeen vuoro. Ja mustan kuningas on hyvin haavoittuvaisesti F7:ssä. Sitä päästään sitä vastaan hyökkäämään. Ja mitä se tapahtuu? No niin, se on sitten teidän tehtävänä nyt kertoa. Viiden siirron Matti valkealla. Ja aika loppui nyt. Nyt pitää päättää, mitä te haluaisitte siirtää. Toivottavasti teitä pelästyi ihan hirveästi. No niin. Näytän ratkaisu, jos haluat miettiä vielä, niin pistä taukopausa, se on siellä mahdollisuus varmaan monissa laitteissa. Eli musta kunkku on täällä F7:ssä, valkeen kuningatar on ihan hyvin tässä lähellä, mutta me tarvittaisiin lisää apujoukkoja hyökkäykseen. Ja me otetaankin tää ratsu mukaan, ja ratsu tekee shakin tuota. No, nyt sitten, koska ratsu uhkaa myös E6-ruutua ja F7 ja kuningatar uhkaa täältä, niin mustan kuninkaalla ei ole paljon vaihtoehtoja. Sen on pakko mennä G6. Mutta miten me nyt jatketaan? Se onkin se hyvä kysymys. Edelleen, jos valkoinen ei tee parasta siitoa tässä, niin musta alkaa tulla paremmalle puolelle. Ja, eli en tarkoita siis Blackia, vaan ihan tätä Bigelowia. No niin. Mutta nyt seuraava shakki. Mistä sitä olisi shakkia? Kuningas täällä. Ei voi shakata, ei voi shakata. Mutta kuningatar voi tehdä tätä E-käsistä shakki. No nyt tässä onkin jo vaan vaihtoehtoja enemmän. Jos menee tähän F6, niin tästä tulee nyt kahden siirron shakkimatti tästä asemasta. Ja mitäs se onnistuu? No se onnistuu silleen, että me otetaan lisähyökkäysnappuloita ja täällä F-linjalla on mahdollisuus tuoda torni sinne. Ja kun torni tuodaan sinne, niin se on aika paha shakki ja se on pakko laittaa lähettiväliin. No, milläköhän se syötäisi sotilaan vai tornilla? No ei ehkä nyt kuitenkin tornilla, se on shakkimatti. Uhataan täältä joka puolelta ja näin. Se on shakkimatti. Niitä on lähtikin suojaa ratsu, vaikkei se olisi tarpeellista. Mutta kuningas tuli H6 ja nyt pitäisi löytää kolme siirron shakkimatti. Kuningas on periaatteessa päässyt hyvin sen turvaan. Nyt tämä voittaa monilla eri tavoilla. Tässä voi jopa lähteä vähän niin kuin, jos haluaa, niin voi tehdä tällaisen. Ei niin hyvän siirron, ei oikea vastaus. Ratsu F7, shakkihaarukka, niin täällä pärjätään myös. Mutta täällähän tämä lähetti, joka on aika laiska. Laiska lähetti, useimman kutsuun semmoisen lähettiin laiskaksi, joka ei liiku, mutta haluaa hyökätä. Niin se sanoo tuolle ratsulle, että hei ratsu, no mitä, liiku pois tieltä. Okei, mä liikun, niin mihin se voisi liikkua? Niin se voi tietysti liikkua F7, jolloin sitten kävisi niin, että kuningas tulisi tuonne H7, ei kun mikä tuo H5. Mutta sen sijaan niin ratsu väistää E6. Ja se on paljastussakki. Se on semmoinen ylläri. Usein tuossa kohta joulukin tuppaa tulemaan, mitä tässä on alla 80 yötä jouluun, niin kohta tulee ja silläkin voi saada semmoisia yllättäviä lahjoja. Mutta tässä tulee yllättävä shakki. Yllätys, surprise. Eli ratsu ei sakkaa, mutta lähti sakkaa. No, nyt pitäisi sitten jotain tehdä. Tähän voi laittaa paras siito itse asiassa on laittaa tähän lähettiväli. Ja sitten kun se syödään, niin sitten sotilasväliin. Ja näin me saataisiin tätä pitkitettyä vähän tätä tehtävää, niin että siitä taitaa tulla nyt sitten sen viiden siirron shakkimatti. Mutta näin ei peli mennyt. Tämä on tämmöistä ehkä hienosäätöjä näin, koska pelissä, kun tuli ratsu ja kun shakki, niin musta vaan totesi, että kun ei voi siitä kuningasta mihinkään, niin pistää suoraan sotilasväliin. Ja näin tästä tulikin sitten jo nyt Matti. Siitä on vähän niin kuin aikaisemmin. Mutta oikea vastaus on se,
että musta puolustautuu parhaiten ja laittaa sitä lähetin väliin tuohon noin. Se ei kyllä auta mitään. Se on niinku, vähän niinku menee siihen syötäväksi turhaan vähän niinku. Ja sitten kun se menee väliin, niin sitten tulee lähtöshakki ja solttu väliin ja matti. Ja näin se pitäisi se oikeaoppisesti se viiden siirron matti syntyä. Näin. Ja tota, eli ratsukevis shakki, kunkku G6, dami E8 shakki, kunkku H6, ratsu E6, paljastus shakki, lähetin väliin, lähettilyä lähetin shakki, sotilas G5 ja lähettilyä G5, viiden siirron shakkimatti. Eli jos ajattelit, että löysit sen neljällä siirrolla, mutta ilman tota lähetisyöttöä, niin hyväksyn ehkä senkin. Hyvä niin. Sait niinku vähän niinku siirtoa nopeammin tehty. Mutta tällainen. Ihan hauska. Mutta mistä tässä avauksessa on lähtenyt liikkeelle? Kuka arvaisi? Se ehkä johtolanka löytyy tuosta C6. Missä avauksessa pelataan C6? No se pelataan muutamissa avauksissa, mutta muun muassa karhokannissa. Sieltä tuli C6. Tämä on tämä peli. Tämä on tämmöistä F3 muunnelma, joka on mahdollista. Tämä E5 on ihan mahdollista tässä, kun nyt te musta uhkaa muun muassa tulla tuolta shakkaamaan, niin valkeen pitää pelata ratsu F3. Ja nyt käsittääkseni mustan pitäisi pelata lähetti E6 tai sitten näin, niin sitten tässä pitäisi olla ihan suht ok peli. On vissiin lähetti kenellekin ehkä mahdollinen. Ei kannata ehkä välttämättä syödä. Nyt tässä tulee aikamoinen hyökkäys. Ja musta teki täältä tämmöisen lähetysakin, joka ei ole hyvä, mutta sitten kun musta lähti sen syömään, niin valkea oli innossaan, että hän voittaa tuota kuningattaren tekemään tämmöisen lähetysakin. Toki se voisi nyt väistää, mutta jos väistää, niin sitten on valkeelle vaan hyvä. Mutta musta söi sen pois, koska musta katsoi, että jos se nyt syö tuon daamin, niin kuin se ei, niin täältä tulee paljastussakki. Nyt musta pääsee tekemään paljastussakin. Kivaa, että mustakin pääsee tekemään paljastussakin. Ja kuningas kannattaisi viedä jopa ehkä D1, mutta se vietiin nyt E2 kuitenkin. Koska nyt kun tuli E2, niin musta tekisi ehkä parhaiten, jos se tekisi tämmöisen ei-daamikorotuksen. Mulla on nyt tässä vissiin joku auto promotion, eli korottaa aina sotilaat kuningattareksi automaattisesti, mutta jos tuon lähetin syö sotilaalle ja korottaa ratsuksi, niin sitä se olisi shakki. Se olisi nyt paras siitä, mutta eihän sitä nyt tullut. Vaan tuli sitten daami korotus A1. Ja nyt me ollaan tässä asemassa. Yes. Ja päästään tekemään. Ratsu G5, kunkku G6, daami ja ratsu väli. Ja pelissä siis tuli G5, joka johti neljän siirron mattiin, mutta oikeasti se tehtävänä oli löytää viiden siirron matti. No tämmönen näin. Tämä on tosiaan ihan aidoista oikeasta peleistä, ei mitään jonkun keksimää tuherrusta. New Yorkissa pelattiin jännää sakkiin silloin 1930-luvulla. Joo, kiitos tästä. Kiva, kun seurasitte. Ja en muuta kuin kohti seuraavia matteja. Onko se nurkan takana? Missä Matti luuraa? Moi moi!